something that you had to get. The traffic is stuck and you're not moving anywhere. You thought you'd find a friend to keep you out of this place. Someone you could hold in a hand to turn for your grace. It was a beautiful day. Suuren kiittää teitä. Te olette olleet ihan loistava yleisö. Ja tässä on ollut erittäin mukava laulaa täällä edessä. Kiitoksia vaan. Ja mä toivon myös törmäillään vielä joskus tulevaisuudessa myös keikolla. Mutta mä halusin esitellä teille tätä meidän bändiä ja tätä meidän näiden tekniikkatyyppiä. Niin jos mä aloitan sieltä takaa, niin tuolla Marko Tetri on meidän äänimies tuolla. Pitkä tuppele jätkä tuolla takana. Ja hänen vieressä on Mikko Vuorinen. Hän on meidän valomies, kuten näette. Sitten Aki Ekvist on täällä meidän monitorimiksaaja. Mä haluaisin esitellä tätä meidän bändiä teille. Mä haluaisin aloittaa tästä oikealta puolelta. Eli Into Kaponi on soittanut teille rumpe. Anteeksi, kitaraa. Joonas Kasurinen on soittanut meille kiitoretta. Teijo Jämsä on soittanut rumpuja. Esa Mäkynen on soittanut meidän bassu. Ja Lasse Sakara on soittanut kitaraa. Ja haluaisin nyt vielä kiittää teitä erittäin paljon ja toivottaa erittäin hyvää kesää ja hyvää jatkovia. Tästä herrat, hoito kauniit turkulaiset. Tässä lavan keskellä vielä herra esittelevät. Hyvät naiset ja herrat, Bob Arpanen! Yeah!